Jaha, sunnunkakki uaamu. Lunta vähän, tällä hetkellä vähän se loppailikin lumisaa, että Sami luitta. Tässä me rahallinen sunnuntaipäivä. Mä sahailen tuossa tuota ajourroa tuonne, mitä uutta tuota, mitä eilen aloittelin, niin tuossa vähän kahtelen sitä, jos massikka lähtee. Massikka lähtee kääntiin. Niin tuota niin, niin. Otahan tämä tässä. Pitäis kai olla. No siinä kuuluu katolta se tullut. Mä kuuntelin, että onko rengas jo puhki. Tuo luumu sihissä jo katolla, kun tullut semmoista. Mitsu pisi tuli tuosta pellolta, oli märkä turkki, kai se on vähän semmoista. Mutta märkkeä lunta vai mitään paskoa. Työntää. Mä sekä tänne miten itijäkki. Kahto vähän miten se lähtee. Eilen vähän aikaa jo. Miten ne sanoo massi? Mesi föökys. Ei tullut lämpimään, mutta tällä. No akut on tässä. On mulla se akkutartteri kyllä, jotta sillä sopis. Ei tullut. Ei lähe niin sopi. 2, 4, 5, 6, 7, 9. Lähtihän se. Ei se mitenkään hirveän pirteä. No, nyt se pyörii. Se nyt päivän pyörii. Päivän peili. Mä laittelen tuossa kiinni tuon oveen. Onko se oveen? Heittään kahdelle. Siinä on puukasat. Tulin sen 200 metriä. Tässä nyt kyllä jäi jo tämä, olin merkannut, että harvana, mutta en jaksa ennen tänä päivänä. Sain kuitenkin tämän aukastua tämän ajouran nyt. Ja tuota, nyt on tehty ne, mitkä puut kuovoi. Ja aika paljon tuosta tuli kuituvaa tuosta väliltä. Jatkuu joko viikolla tai viimeistään viikonloppuna. Niin. Kahta saisi ketjut, jos nuo ketotan jaksako jönnä iltana ottais tuota viijätillä nuo, niin jo nämä tehyt puut tuosta. Jos se nyt lunta ruppee sataamaan, niin mutta katsotaan nyt. Ei nyt mennä asioihin eilen. Kun pääsen vielä pihan, jotta en käryvä itke, en käryvä tuossa. En käryä tuossa sähkölinjassa itseäni viihtytä siinä tapaa kirvellä saan. Kohta tullut kyllä, tuossa on vähän järrempää nyt kuin mitä tuolla mitä tein. Emäkasa tullut aina kuitupuu. Tuossa on tuo koivut on hankalia, kun ne on semmoisia vänkylöitä. Sen verran teknisiä ongelmia oli tänään, että tuossa on tuo yksi jousella työntyvä tuo karsintaterä. Se meinas välillä pultti. Siinä on semmoinen varmistuspultti sitä. Ja sitten tuo sähköjohto niin katkesi tämän liittimen vetäisi tuosta kytkentälaatikosta. Tässä on semmoinen nikara.
pääsekö tästä ikinä pois. Siellä on kuitupuuta. Tossa on se, tosta ei tullut kyllä tukkua, oli hankala. Kun katsuvaa oksoa on, niin se ei... Mutta ei sitä tukkia oikein sitten tullut. Kapeen noppe, sielläkin kun minä oikasin sen, niin tuotta se kapeen noppe. Tähän jäi semmonen käsittelemätön alue. En ennen jaksa nyt. Mutta jossain vaiheessa. Voi kellosta en nyt tiedä paljonko liian. Saattaa ehkä olla yli 4, ehkä puoli 5 seutuja, kun on vielä tuon verran valoa. Tuonne on tehty vänne koivu. Sieltä aloin. Joo, ihan hyvä. Kohtupäivä. Katsotaan nyt sitten, jatkuuko viikonloppuna vai miten. Joo. Selvittiin sähkölinjasta. Ei siinä mitään. Enpä tiedä paljonko kello on. Tää Nissan viritellä, että vähän lämpi. Kello kytkimellä iltasella. Tai Nissanilla on joku se lumusaikta luppailla on, niin tuota jos olisi parempi. Ai jos silläkin nyt pelille, kun ei. Nyt on pakkaskeli, niin ei niin lennä tuo paskatiellä, niin kyllä joutaa silläkin. Idiot.